Olitpa huippu-urheilija tai harrastaja, urheiluvammoja sattuu. Terveystalon urheilulääkärit hoitavat vuosittain lukuisia urheiluvammoja. Terveystalo. Pelaajat ja penkkiurheilijat saunottaa. Saunaonline.fi. Sinällään, että minkä takia Puistola Mestiksessä pelaa. Luulisi olevan ottajia, mutta hieno tietysti nähdä Puistolan tasoinen pelimies Mestiksessä. Onko sitten hintalappu ehkä se asia, minkä takia mies täällä operoi. Nyt vasemmanlaidan kautta tulee Mikko Laine alueelle. Erittäin hyvin kaventaa keskustaa ja ampuu. Ampuu kiekon maaliin, se on Mikko Laineelle. Tähän kauteen kuudes maali. Radjovina ei oikein ehdi. Mikko Laineelta erinomainen peli. Hän naputtaa ensi mailansa hyökkäys sinisen päällä. Ihmettelee, miksei sieltä tule kiekkoa lapaa. Ja sitten kun tulee, niin Laineen Mikko painaa kiekon maaliin. Hyvä rytminmuutos, hyvä suunnanmuutos, kavennus siihen keskustaan ja siitä laukauseen. Radjovinan kilpi nurkkaa ja näin. Tuta siirtyy tässä pelissä 1-0 johtoon. Keinänen on viivassa, Laine saa sinne syötettyä, siitäkö räpsähtää. Keinänen ampuu vetoon, se on todella tulinen, mutta se ei mene blokista läpi. Laine siirtää kiekon eteenpäin alueella, Rasmus Kulmalalta maailmanluokan haltuunotto. Syöttöviivaan Virkki, Keinänen, Virkki. Laine ja siitä lähtee! Ja se on kova, se on tarkka, se on loistava, se on Mikko Laine! Se on kaunis maali, se lähtee siitä Keinäsen toimistosta ja erinomainen laukaus, todella puhdas on osuma kiekkoon. Se lähtee todella sähkästi ja matalana Mikko Laineelle tähän iltaan toinen maali. Hieno nähdä, että Miksa onnistuu. Mikko Laine siis ensimmäisen ja toisen maalin tekijänä. YV-aikaa jää 7 sekuntia, joten ei tuskin tästä enää mitään sen suurempaa ehditään aikaiseksi saamaan. Radjovina lähtee maalin taakse ja kyllä siinä aina vähän nousee pulssi. Nyt on sitten Järviluoma suoraan aitiosta läpi ja laittaa kiekon pussiin. Se tulee kyllä sitten niin kohdilleen tuo peli siniviivan päälle Järviluomalle, että oikeastaan jääkiekkopelissä hyökkäyksen ajoitus ei oikein paljon tuon paremmin voi mennä. Järviluoman viimeistely on todella hyvä. 13 otteluun toinen maali. 9 liigapeliä Ilveksessä pelanneelle Järviluomalle ja hyvä ranne sinne kilpi yläkulmaan. Alakerran kautta lähtee leki liikkeelle. Pasi Puistola löytyy sieltä. Puistola joutuu jälleen pudottamaan. Tuto ohjaa nyt ihan hyvin. Sieltä ei juuri syöttötilaa löydy, joten todella lyhyillä syötöillä ja 3 pelaajaa joutuu olemaan siellä. Tuto paineen alla, nyt aukeaa sitten vähän pidemmällä syötöllä tilaa, kun Manu Honkanen tulee hyvällä aiku, se painaa kauniin maali, voi hyvänen aika, mikä miina. Olen vähän kritisoinut tämän illan aikana, enkä välttämättä niin vähänkään Manu Honkasen tekemistä tehottomaksi, mutta nyt se laittaa sitten aikamoisen kärkivivu siitä Virkin jalkojen välistä ja aivan etu yläkulmaahan tämä kiekko helähtää. Näin on kiekko jälleen tutomaalin takana. Rikuväki parta liikkeelle, Heinimäki menee kaistalla ja lähtee kiertämään Puistolaa. Puistola laittaa Heinimäken laitaan ja antaa kiekon mennä. Mestämisjäähyä turkulaisyleisö siitä vaatii, mutta sitä ei Puistolalle vihelletä. Näin tullaan jälleen oikeaan laitaan alueelle. Heinimäki Juusalan toisessa alussa. Heinimäki toimittaa sinne maaliin, ja siinä on irtopalo ja kiekko menee maaliin! Aki Juusala tuuttaa siitä kauden toisen maalinsa. Osuma kiekkoon ei missään nimessä ole täydellinen, mutta se sattuu pomppimaan maalia kohden ja näin laittaa Rauman poika pelin 3-2. Heinimäki saa siihen ilman muuta syöttöpisten oikeaa kaistaa. Heinimäki siinä alueelle ajoi ja Juuselalle kiekko keskustaan päätyy. Suomen mestarismies Porin Ässistä aikanaan tuuttaa näin tuton johtoon. Tai jollain 0+1, mutta nyt on saanut myös Juusala. Päätä auki pisteiden myötä ja Tutolle tärkeä maali. Kiekko hyökkäys alueella. Teemu Lämsänkö nimisen nyt merkataan? Ei kai, hyvänen aika tuo nyt. Saattaa olla, että Lämsä siinä oli välissä, mutta ei voi aueta noin sinne takatolpille. Meskanen tuuttaa. Ihan hyvä viimeistely. Siinä nyt ei paljon taas ole enää sitä mitään edessä, kun Meskanen pääsee siitä sijoittamaan ulkokierteellä. Pikku ulkosyrjä plintin sinne takaa yläpeltiin ja näin se ei siinä kauan okka tuhise.
Se on Bernoon pojalle illan 34. torjunta, joten hänellä on puolet enemmän koppeja kasassa, mitä Similällä tutomaalissa. Hannu Kuru tästä aloituksesta tulee tukkaan. Jasper Lindstedt on kuitenkin hyvä riisto. Kuru hakee isoa Miina Taavitsainen haittaa ja ei tossa noinen poikien tekemisessä ole tällä hetkellä kyllä mitään järkeä. Miten Kuru löytää siitä keskustasta Taavitsaisen tuon käsittämätön ketju? Miinalla, noi on ne pikkukätöset, mitkä Hannu Kuru tilasi Kiinasta IP:stä kesällä ja aivan, siis todella likainen on kyllä jälleen tuo Kurun minttu, minkä hän siinä laittaa.